Mopsy! Tervetuloa pitkän tauon jälkeen jälleen Masku TV:n pariin, ja tällä kertaa meillä onkin täällä haastatteluvuorossa mies, joka ei paljon täällä Maskusuunnalla esittelyä välttämättä kaipaisi, mutta Kasper Kappe Hämäläinen, tervetuloa. Kiitoksia paljon. Nyt tehän on menossa täällä parhaillaan tuolla taustalla, niin sun nimeäsi kantava putiskoulu, miltä se tuntuu? No kyllä se aika huikealta tuntuu, että ensimmäinen jalkapallokoulu, mikä on mun nimellä ainakin, ja toivottavasti ei viimeinen, että toivottavasti tästä tulee jonkun sorti semmoinen traditio. Se olisi ihan kiva joka vuotinen olla, ja hyvin näyttää olevan poikia ja tyttöjä, että näköjään kiinnostus on ollut hyvä, ja hyvä meininki ollut. Muistaaks sä ite niiltä ajolta, kun sä olit vastaavan kokoinen nappula, niin minkälaisia muistoja sulla on Maskusta? No kyllähän ne muistu mieleen jo. Olihan ne isoja juttuja silloin vanhassa kuplassa, kun oltiin, niin muistan ainakin Jampo Pentinlehto kävi käymässä näyttämässä vähän, miten syöttöjä kuuluu oltaan, ja mehän oltiin ihan haltioissamme silloin. Että onhan se iso juttu kyllä nuorelle junnille. Okei. No, mitkä asiat täällä on sun mielestä muuttunut siitä, kun sä olet täällä? Kuplahalli oli silloin vielä, ja täällä on muuttunut hirveästi juttu. Just tää kupla, mikä on, niin nythän tässä on kunnon halli jo, ja tää tekonurmi tullut tähän näin, ja mitäs muuta tässä sitten on? No, tämäkään ei ollut, tämä pokeron nurmikko ei ollut silloin, kun mä olin junnuna. Silloin pelattiin Maskutalolla vielä, ja onhan tämä laajentunut ihan hirveästi, mutta onhan täällä vielä tilaa laajentaa vielä enemmän. On, ja laadukas toimintaa, niin varmaan tulee sitten harrastajia myöskin enemmän. No sä olit äsken tuolla vähän tentattavana näiden junioreiden toimesta, niin mikä oli sellainen kysymys, joka oli kaikkein kiperin vastattava? No sieltä tuli vähän joka lähtöä niitä kysymyksiä, mutta oli vähän vapaapainista ja oli vähän jalkapallosta. Ja no mikä oli vapaapainiin liittyvä kysymys? Se oli joku Rey Mysterio vai joku toinen, kumpi on parempi? No kumpi on? No mä nyt tiesin sen Rey Mysterio. No hyvä, loistavaa. Okay. Mutta jalkapallosta niin tuli ihan se klassinen, kumpi on parempi, Messi vai Ronaldo. Ja se on vähän kiperä kysymys. Et se on. Mä kyllä väittäisin kuitenkin Messin vielä toistaiseksi. Se vähän riippuu. Okei, näin tiukkoihin kysymyksiin joutui vastaamaan. Nää on kovia, noin ottaen vastaukset aika. Okei. Ja tuolla kun sä maailmalla pyörit, niin seuraatko myös Masku TV:tä ja Maskupalloseuran miesten edustusjoukkueen toimintaa? No siis seuraan, ja Masku TV:tä tullut katseltua, että sehän on kans ollut oikein hyvä show siltä tavalla. Ja veljen takia seuraan kanssa, miten tulokset menee, ja koitan päästä nyt tänään itse asiassa, jos pääsis vaan käymään nopeasti katsomassa, se olisi ihan kiva. Okei. Mut me halutaan seuran puolesta tässä kohtaa. Anttila Toppa tulee juhlallisiin menoihin tuolta. Boostellia, kyllä. Koska Suomen kesä on lyhyt ja vähän luminen, niin me halutaan muistaa sua Mopsi Pipolla sekä Paula Huivilla. Ja sen lisäksi me kaikki putiskoululaiset on laittaneet tähän Kappe Hämäläisen putiskoulun nimeä kantava Mopsi pelipaitaan nimmarinsa. Elikkä tästä myös pelipaita. Kiitos paljon. Kotiin vietäväksi. Kiitos. Kiitos. Saatiin oikein mukavasti tänne käymään. Joo, kiitos. Tää oli oikein mukava. Tästä vähän katsoa, kun nuoret vielä nautti jalkapallosta. Niinpä. Ja toivotaan, että tää tosiaan putiskoulu saa sitten jatkoa myös ensi kesänä. Että kiitoksia, että me ollaan saatu tämmönen sun nimeäsi kantava putiskoulu pistää. Tää oli oikein mukava. Jes, nähdään illan pelissä. Nähdään. Kiva.